Ja ykköskentällä päivän viimeinen ykkösten startti. Siellä on numerolla 61 kisaava Vippet lähtövuorossa. Kulkee nimellä Haru ja ohjaajana hänellä on tänään Janette Inginen. Kakkoskentän puolella kakkosluokan Pikkumaksi ja Maksi-ohjaajat on päästetty juuri rataan tutustumiseen. Siellä on siunaantunut 7 minuuttia aikaa tutustua tämän tanssin koukeroihin. Onnea matkaan! Sieltä hienosti Haru vielä maaliin.